No moro. Tämä olisi tämmöinen video. Tuossa tuli tosi hyvä kysymys eräältä videoiden katselijalta, että eikö se ollutkin niin, että jos se mitattava johdin, se menee tästä läpi useamman kerran, vaikka nyt sitten 5 kertaa, niin se lukema tässä sitten 5-kertaistuu. Eikö niin? No, tämä selviää nyt. No, tässä moottorivideolle tehdessäni sitten, niin mä oon sen tehnyt joskus sillä, että laittanut sen tossa vaikka 2 kertaan, ja se lukemahan niissä oli 0.4, sit se muuttus 0.8 tossa, okei. Okay. Eli näin, että jos se mitattava johdin tossa olisi vain tämä tässä, niin laittais tossa sen näin kerran, näyttäis tossa lukemaa, sit tossa, että laittais tästä 2 kertaa sen näin, tosta mittais näin, ja lukemaan, että olisi 2. No tehdään tämä sillä itse johdolla. Ja siinä mulla on tässä tämmönen homma, että tässä mulla on tämmönen yksi nippu. Tässä on 10 kierrosta. Tossa tehdään tällä. Ja sitten vielä. Sitten tehdään lopuksi vielä ihan älytön määrä kierroksia. Tässä on nimittäin 250 metriä MK:ta. 1,5 neliöistä. Mä en tiedä tässä, että miten monta kierrot tässä on, mutta kokeillaan tämmöstäkin vetänä. Miten käy? Ja tämä on tässä tämä sama mittauspöytä, mikä mulla on ollut tossa. Että tässä on toi keskus. Sitten tuolla moottorisäkytkin. Ja se moottori sitten on tuolla. Näin. Noin. Ja otan tästä sitten sähköt pois päältä. Tuolta. Noin. Ja sehän olisi ihan normaali juttu, että sähköala ammattihenkilö, niin kuin vaikka minä, tehdään töitä siten, että jännitteet on päällä. Ja tämä on tässä pois. Tässä hommassa nimittäin tarvii kohta laittaa tuossa jännitteet päälle, niin sitten voidaan tutkia sitä eteenpäin sitä asiaa. Okei. Okay. No mä teen tässä kohta sen kytkennän muutoksen. Ja mä tuossa sitten havaitsen, että onhan tämä varmasti jännitteetön. Tuossa vaiheet, sitten vaiheet ja nolla. Vaiheet ja maa. Kyllä, se on kyllä. Ja mä otan tästä sitten näin, että vaikkapa tämän L2, mikä on tässä. Tässä kohtaa mulla on käynnissä semmonen homma, että on moottorin käynnistys ja pitopiirijärjestelmä. Eli tossa moottori käyntiin, moottori pois. Tossa on merkkivalo, että jännite menee moottorille. Ja tässä on kontaktori, mikä menee sitten päälle ja pois. Ja sitten laittaa sitä moottoria sitten sen mukaan päälle ja pois. Ja tosta otan tämän nyt L2 tähän näin. Tuossa hyvässä paikassa niin kuin näin. Ja sitten tuossa lähdetään vähän mittailemaan. Noin, tuosta laitutkin päälle, ohjaussulaket päälle. Tuossa ohjausvirtapiiri toimii tuolla. Sitten tuosta vikari päälle ja tuosta ne vaiheet ylös. Ja sitten tuosta moottorisäkytkin päällä. Ja tässä tuosta lähtee moottori käyntiin tuolla ja menee pois näin. Okei. Okay. Ja sehän toimi näin. Tuosta vaihtovirta-alueelle. Tossa. Näin. Sitten tuosta se mitattava johtimen yli. Tuosta noin. Näin. Ja kun käyntiin 0.3. Se on 0.3, 0.4 tässä. Oli näin. Jos menen nollaan. Tuolla. 0.4, 0.3. Okei. Okay. Hyvä. Noin. Olen tästä sitten katkaissut jännitteet. Ja mä nyt sitten teen tähän sen lenkin, että siinä on sitten 2 kierrosta. Tossa. Tulis näin. Tossa. Olis tämmönen. Ja sitten tuosta sähköt uudelleen päälle. Tuohon mittaus. 2 kappaletta. Mitä näyttää? 0.8. Eli se arvo tuplaantui. On tossa. Okei. Okay. No, mä sain tossa vielä. Silloin 3 kierrosta johtoa.
pistän tosta mittauksen, mitä näyttää 1.2, niin kuin piti. 3 kertaa 0.4, 1.2. Kyllä. Noin, tuossa sähköt sitten pois päältä tästä ja mun tarvii sitten tässä tehdä pieniä kytkennän muutoksia, jotta mä saan siihen laitettua väliin tämän 10 kierrosta olevan mittausadapterin ja se tehdään näin. No niin, tossa sitten on jännitteet on pois päältä ja mun tarvii tehdä tästä tämmönen pieni kytkennän muutos, jotta mä saan tämän siihen väliin. Niin, tossa tarvitsee tehdä semmonen homma, että otan tästä tämän L2 nyt irti tuolta ja laitan sen tänne vakoliittimeen, mikä on tuolla mulla ylimääräinen, ei tämä mikä on käytössä, vaan toi toinen. Ja sitten sen jälkeen voidaan laittaa sitten siihen se toi mittausadapteri tuolta ja tosta kiinni toi, se on siellä. Ja sitten tämä toinen voidaan pistää sinne tonne, tuohon toiseen liittimeen. Näin. Sitten tämä johto, mikä tässä ilmestyi, niin se menee tuohon kontaktorin liittimeen. 4, mikä oli se äskenen. Noin. Nyt tässä on 10 kierrosta johtoa. Tällä puolella, tossa. Tässä puolella. Ja pitäisi näyttää sitten noin 4 amperia. Mitä käy? Noin. Tosta. Tästä ympäri, noin, siitä käyntiin moottori. Se käy jossakin siellä 4 jotakin ja tasoittuu tuommoiseen 4.2 tossa. Eli noin 10-kertainen määrä. Kyllä, toimii. Sähkö pois päältä. No niin, sitten seuraa ehkä tämä mielenkiintoisin juttu, että miten mun kierros tässä mahtaa olla? Mä en niin kuin edes tiedä. Mä veikkaan, että siinä voisi olla joku ehkä muutamia satoja. Sehän selviää ehkä jakolaskulla siinä kohtaa. Se virtamäärä, mikä tästä tulee jaettuna 0.4. Mutta eihän tämä tästä niin kuin mahdu, vaan pitää käyttää tätä. Okei. Eli tosta sitten tehdään näin, että mä pistän tämän täältä. Eli tämä vähän kuvastaa niin kuin sitä tuon pihtiamperimittarin sitä toista päätä, että se on toista niin kuin tossa ja saisinkohan mä tämän tänne. Noin. Se olisi tuolla. Näin. Ja sitten tämä pitää laittaa sitten tossa tonne. Ja sitten tos lukee tuolla, tos kohtaa toi E-flex ja vaihtovirta-alue. Tulis tossa. Nonni. Enää puuttuu se kytkentä. Nonni, tässä sitten olis toi kytketty tässä nyt näin ja vaikka tässä vielä ei oo mikä jännite edes päällä, niin tos näyttää olevan nyt sitten jo 0.3 amperia. Ehkäpä johtuu siitä, että tässä on kuitenkin niin jonkinnäköistä kenttää tässä ympärillä ja tässä on näitä kierroksia tosi paljon, niin siihen indusoituu varmaan joku jostakin, mikä näyttää tuommoista. No, tästä innostuneena niin ollaan nyt vähän tuossa fysiikan maailmassa nimittäin. Miten se oli, että jos on tuommoinen jonkinnäköinen käämi tai kela, tässä niin kuin tämä on, ja sinne päätyy jonkinnäköinen tehokas magneetti, niin kuin tämä. Tämä magneetti nimittäin on tuommoisen Fluken mittarin semmoinen pidike, voi pistää kiinni jonnekin. Niin kuinka käy? Jos mä tossa nyt sitten tämän tästä laitan tänne. Tossa näkyy heti, se meni 1 amperin. Otan tosta pois nopeasti. Se menee tuolla johonkin arvoon, kun on näin täällä. Tuo liikuttelee se. Tossa muuttuu se arvo, näin. Tämä on sitä fysiikkata. No niin, sitten mennään itse asiaan. Mä en ole tämmöistä mittaa vielä kertaan sitten kokeillut. Mä kokeilin joskus nämä aina aluksi, mitä siinä käy.
Mun nyt en ole kokeillut tuosta toi ohjaussähkö päälle, anteeksi, paikutkin päälle, ohjaussähkö päälle, likari ylös, vaiheet ylös. Sitten lähtee NYT. Okei. Mitä näyttää? 186 ampeeria. Okei. Ihan mielenkiintoinen määrä. Jostain syystä mä kuvittelin semmoista 500 ampeeria tai 700, mutta eipä ollutkaan. Oli tämmönen niinku ihan kiva määrä tämäkin oli. Tämmönen vanha kunnon lukema, tämmösi kunnollisia. Kyllä. Hienoa. Otan tosta pois päältä. Noin. Ja sitten kokeillaan vielä semmoista hommaa, että tässähän oli se min-max-toiminto. Että mihin se sitten menee siinä. Pistän tosta sen päälle käyntiin. Okei. 595. Tuossa käynnistyksessä on tossa. Kokeillaanpa vielä. Otan tosta pois sen päältä. Ja uudestaan toimintokäyntiin. Konekäyntiin. 600. Noniin. Ihan kiva. Noniin. Sitten lasketaanpa semmonen, että miten monta kierrosta sitten tässä mahtaa olla tavaraa. Elikkä taskulaskin, eli puhelin. Tuolta auki. Ja jos se oli 187 pyöreästi jaettuna 0,4, näyttäisi, että tässä olisi noin 470 kierrosta tavaraa tässä johdossa. Olisi näin. Mä kuvittelin vähän ehkä enemmän, mutta no joo, tämmöntä kävi. Tähän loppuun vielä muutaman kerran koitin, että mikä olisi tästä semmoinen huippuarvo, kun sitten sais tähän käynnistykseen tuossa 615. Nimittäin se, että jos toi moottori olisi jollakin tavalla pykälä isompi, siis teholtaan, tai siinä olisi jonkinnäköistä kuormitusta, eli se pyörittäisi jotakin hihnaa tai jotakin vaan pumppua siellä, niin tämä arvo olisi tosi paljon isompi. Mutta siinä ei mennyt oikeasti 600 ampeeria, vaan 0,4 on näin.